osittain jo sodan aikana, mutta etenkin sen jälkeen koko Suomen sisällissodan tunnetummaksi yksittäiseksi tapahtumaksi on ehkä muodostunut taistelu Näsilinnasta ja siihen oleellisesti liittynyt Melinin komppanian rynnäkkö läpi Tampereen. Melinin komppania oli asevelvollinen joukko-osasto, joka oli toisen jääkärirykmentin 6. pataljoonan ensimmäinen komppania. Miehet olivat pääasiassa kalastajia ja maanviljelijöitä. Suurin osa heistä tuli Korsnäsistä, Lappvärtistä ja Uudesta Karlepyystä. Huhtikuun 3. päivän hyökkäyksessä Melinin komppania muodosti pääjoukon kärkikomppania, koska se oli Kiirastorstain taistelussa kärsinyt kaikkein pienimmät tappiot. Saksalaisten rynnäkköjoukkojen tapaan komppania varustettiin käsikranaatein, lapion ja kirveen. Eversti Ausfeldin suunnitelman mukaan toisen jääkärirykmentin piti ylittää Tammerkoskia ja edetä aina Hämeenpuistoon asti ja muodostaa sinne linja, joka olisi saartanut punakartilaiset. Ensimmäisen komppanian, eli Melinin komppanian, tarkoitus oli miehittää Näsinkallio. Toisen komppanian oli miehitettävä Hämeenpuiston ensimmäinen kortteli, kolmas komppania olisi miehittänyt Sitäsaravan kortteli ja niin edespäin, kunnes linja oltaisiin muodostettu koko Hämeenpuiston mitalle. Melinin komppanian tarkoitus oli hyökätä Kalevankankalta ortodoksisen kirkon ohi ensin verkatehtaalle, ylittää Tammerkoski, edetä sitten hallituskatua pitkin Näsilinnan kadulle ja sieltä edelleen pohjoiseen kohti Näsilinnaa. Ennen hyökkäystä Melinin miehet, kuten muutkin valkoiset, riisuvat valkoisen käsivarsinauhansa, koska se olisi yöllä muodostanut liian hyvän tähtäyskohteen punakartilaisille. Sen sijaan he laittoivat lakkiinsa havunoksan, jolla valkoiset pystyivät tunnistamaan toisensa taistelun tiimelyksessä. Kello 3 aamuyöllä Melinin komppania ryntäsi palavaan kaupunkiin. Melinin komppanian kärkijoukko pystyi sekasortoa hyväksenkäyttäen etenemään oikeastaan vastarintaa kohtamatta punaisten etulinjan läpi, mutta sen sijaan komppanian pääjoukko kohtasi jo kiivasta vastarintaa ja se kärsi jo 6 kaatuneen tappiot Kalevankankaalla. Pahinta oli kuitenkin se, että sekä lääkintämiehet että konekiväärit joutuivat jo tässä vaiheessa eroon muusta komppaniasta. Melinin komppania ylitti Tammerkosken verkatehtaan kohdalla olevaa neulapatoa pitkin, eteni sitten Kirkkokadun ja Hallituskadun kautta Näsilinnan kadulle ja sieltä edelleen vain satunnaista vastarintaa kohdaten Näsinkalliolle. Näsinkalliolla komppania oli noin kello 5 aamulla. Sen jälkeen rynnättiin Näsilinnaan, ja jonka komppania valloitti ilman tappioita. Punakaartilaiset joko pakenivat tai joutuivat vangiksi. Aamulla Melinin komppania teloitti vangiksi otetut punaiset. Tämä tapahtui ilmeisesti 2 erässä niin, että kaiken kaikkiaan näitä telotettuja oli 27 tai 28. Tämän jälkeen Meli huomasi, että muut valkoiset joukot eivät ole onnistuneet ylittämään Tammerkoskea, ja näin ollen hänen komppaniansa oli saarroksissa keskellä punaisten hallitsemaa kaupunkia. Punaiselle selvisi vasta noin kello 7 aamulla, että Näsilinnassa olikin valkoisia. Sen jälkeen he alkoivat valmistella Näsilinnan takaisinvaltausta. Ensin Melinin komppaniaan kohdistui kivääri- ja konekiväärituulta, mutta sitten noin kello 10 aamupäivällä punaiset toivat myös pari tykkiä, jotka alkoivat tulittaa Näsilinjaa. Punaisten vaarallisin ase, eli panssarijuna, sauhusi Santalahden suunnasta Amurin seisakkeelle ja alkoi sieltä käsin tulittamaan Näsilinnaa. Tämä tykkituli muutti Melinin komppanian aseman tukalaksi, mutta ei punaistenkaan ollut helppo hyökätä suhteellisen avoimelle kalliolle. Noin kello 2 iltapäivällä valkoiset vetäytyivät kokonaan Näsilinnan rakennuksen sisälle. Pian sen jälkeen alkoi punaisten rynnäkkö. Punaiset toistivat tämän rynnäkön 2-10 minuutin sisällä, mutta sen jälkeen he vetäytyivät ja taistelu jatkui lähinnä ammuskeluna. Melinin komppanian asemaa vaikeuttivat vesijohdon toimimattomuus, Näsilinnan kylmyys sekä sidetarpeiden, ammusten ja ruuan puute. Illan tullen Melin päättikin viedä komppaniansa pois Näsilinnasta. Tämä tarkoitti sitä, että kävelemään kykenettömät haavoittuneet piti jättää jälkeen. Noin kello 9 illalla Melinin komppania juoksi Näsinkalliolta alas rautatiesillalle, joka yllättäen oli täysin puolustamaton. Siitä he
menivät sitten Pajasaaren kautta Näsijärven jäälle ja kahlasivat puolisääreen ulottuvassa kylmässä vedessä aina Kaupinojalle asti ja näin ollen takaisin valkoisten puolelle. Noin 200 matkalle lähteneestä miehestä palasi 112. Rynnätessään halki Tampereen Melinin komppani menetti kaatuneena 9 miestä ja 13 haavoittuneena, mikä osoittaa sitä, että vastarinta tässä vaiheessa ei ollut kovin kiivasta. Sen sijaan Näsilinnassa Melinin komppania menetti 17 miestä kaatuneena ja 32 haavoittuneena. Lisäksi 3 haavoittunutta menehtyi haavoihinsa myöhemmin. Taisteluiden kiivatta osoittaa se, että Näsilinnassa oli lännenpuolisessa seinässä 30 granaattien tekemää reikää, eteläpuolella 10 ja pohjoispuolellakin 2, jotka olivat siis valkoisten tykkien tekemiä reikiä. Valkoisethan eivät tässä vaiheessa tienneet, että Melinin komppania oli Näsilinnassa. Eli Melinin komppania joutui myös omien joukkojen, valkoisten joukkojen tulen alle. Rakennuksen 400 ikkunaruudusta vain 13 oli säilynyt ehjänä. Punaiset tulivat Näsilinnaan vasta seuraavana aamuna noin 9:00, silloinkin vain muutaman miehen voimin. Tämä tiedustelupartio poistui sitten aika pian Näsilinnasta ja sen jälkeen jo 9:30 valkoiset joukot hyökkäsivät rautatiesiltaa pitkin Näsin kalliolle ja valtasivat sen lopullisesti.